sen ei ole enää... Hussin tietojärjestelmä debatti. Eli on tämmöisiä toiminnallisia puutteita. Mutta niiden kanssa vaan pitää elää. Ja kyllä lääkärit, mäkin olen kuullut semmoista palautetta, valittavat sitä, että liian suuri osa työajasta kuluu näiden tietokoneiden kanssa taistelemiseen. Jopa saattaa käydä niin, että puolet siitä potilaalle varatusta ajasta menee näin tietokoneen käyttämiseen. Ja potilaan näkökulmasta tietysti ongelma on se, että kun järjestelmiä on paljon ja järjestelmät eivät kunnolla kommunikoi keskenään, niin siellä jää sitten oleellista tietoa puuttumaan. Se hoitotapahtuma saattaa tässä suhteessa jäädä kauas siitä, mitä se voisi olla. Ihan suoranaisesti voidaan sanoa, että potilasturvallisuus on tässä kyseessä. Eli tarve on tiedossa. No, eduskunnassa tarkastusvaliokunta on kiinnittänyt muun muassa tähän vakavaa huomiota. Mietinnössään helmikuussa tänä vuonna todettiin, että julkisen terveydenhuollon IT-kustannukset on vuonna 2010 esimerkiksi ollut noin 300 miljoonaa euroa. Eli aika isoja rahoja tähän palaa, kun näiden järjestelmien kanssa toimitaan. Runsas vuosi sitten voimaan tullut tietohallintolaki edellyttää julkisen hallinnon viranomaisten käyttävän tietojärjestelmissään yhtenäistä kokonaisarkkitehtuuria ja sellaisia ratkaisuja, jotka tukevat käytettyjen järjestelmien yhteentoimivuutta. Tämmöisiä kauniita lauseita on kirjoitettu ja päätöksiä tehty. Ja jo vuonna 2008 eduskunta edellytti, että pitäisi taata julkishallinnon ja puolella ja ensimmäiseksi nimenomaan terveydenhuollon tietojärjestelmien yhteentoimivuus, yhteiset sovelluspalvelut ja avoimet rajapinnat. Ja kansallisen terveydenhuollon tietojärjestelmän käyttöönoton piti tapahtua 1.4.2011, mutta sitten kun asiat ei ole sujunut niin kuin toivottiin, niin tätä aikarajaa on siirretty tuonnemmaksi vuoteen 2014 tällä hetkellä. Ja eduskunnan tulevaisuusvaliokunta on myöskin tähän asiaan kiinnittänyt huomiota. Tulevaisuusvaliokunnan mielestä esimerkiksi sähköinen resepti ja kokonaisuutena sähköinen potilastietojärjestelmä on kansalaisen ja terveydenhuollon kannalta yksi tärkeimmistä tavoitteista. Tänään me emme puhu tästä sähköisestä reseptistä niinkään, siitäkin riittäisi juttua, mutta se on sitten toisen illan teema. No, Sitra, jonka edustaja meillä on täällä paikalla, niin Sitrahan on tehnyt arvion ja teettänyt arvion, jonka mukaan tämmöisen maanlaajuisen järjestelmän uusiminen tulisi maksamaan jotain 1,5–2 miljardin ujakoilla 10 vuodessa. Eli aika isoja rahoja tähän ilmeisesti on vieläkin kulumassa. Yksi keskeinen ongelma tässä on ilmeisesti ollut se, että meiltä on puuttunut kunnollinen koordinaatio. Ja toinen asia sitten tietysti, mikä näihin kustannuksiin vaikuttaa, on se, että meillä on rasitteita sieltä historiasta. Me ei voida lähteä puhtaalta pöydältä, niin kuin virolaiset onnistuivat tekemään. Viroahan tässä on pidetty myöskin tämmöisenä niin kuin referenssinä ja ihmetelty, että miten se voi meillä näin paljon maksaa, kun virolaiset saivat tämän järjestelmän pystyyn muutamalla 10 miljoonalla. En tiedä, mikä se oikea summa siellä on. Tämä riippuu laskentatavastakin, mutta Virolla ei ollut tätä historian painolastia sillä tavalla kuin meillä. No niin, tämä on tilanne ja nyt me ollaan semmoisessa pisteessä, että Helsingin ja Uudenmaan sairaanhoitopiiri on tänä syksynä päättänyt, tai ilmeisesti päätöksiä on jo aikaisemmin tehty, mutta joka tapauksessa on käynnistetty potilastietojärjestelmän uusiminen ja projekti tunnetaan nimellä Apotti. Ja tuon hankesuunnitelman mukaan valmista pitäisi tulla vuoteen 2017 mennessä. Ja pian kuulemme siitä lisää, mutta ihan vaan heitän tähän sen verran pohjaksi, että tämän kehittämishankkeen mukaan kustannukset pyörii siellä 350 miljoonan euron paikkeilla. Ja tuon hankekuvauksen mukaan uuden järjestelmän takaisinmaksuajaksi muodostuu 6–8 vuotta. Ja nyt kun näin mittavaan hankkeeseen ollaan Suomen suurimmassa sairaanhoitopiirissä lähdössä,
niin nyt tämän edellä kerrotun pohjalta on tietysti hirveän kiinnostava kysymys se, että ratkeaako tässä nyt tämä meidän maanlaajuinen ongelma. Eli saadaanko me nyt viimeinkin tähän maahan tämä avoin ja kaikissa terveyskeskuksissa aikanaan ja sairaaloissa toimiva potilastietojärjestelmä, jota täällä on niin kovasti peräänkuulutettu, vai käykö tässä niin, että syntyy taas uusi järjestelmä, joka ei sitten kelpaa kaikille, ja jos oikein huonosti käy, niin vielä ikään kuin joudutaan jonkun yhden valmistajan panttivangiksi, ja joka sitten puolustaa markkinaosuutta kynsin hampain. Se on aika iso raha, se 1,5 tai 2 miljardia euroa, että kyllä siellä varmasti valmistajien silmissä on euron kuvat ja miettii, että miten pääsisi käsiksi siihen rahaan. No, tämä tähän pohjaksi ja nyt sitten kuullaan ensin esitys tästä Apotista ja sen jälkeen sitten tiedä, mitä johtaja Antti Kivelällä on mielessä, mikä on Sitran näkökulma tähän asiaan. Mutta näin, lähdetään Lasse Lehtosen esityksestä.